Hyvää päivää, se on Tuba ja täällä Tieteen parissa. Laittakaa klassista soimaan ja nyt lähdetään kiertoajelulle Minecraftin logiikkaan. Joo, me osaan puhua taas. Elikkäs joo, Minecraftin yksi blokki on oikeassa elämässä yksi metri. Elikkäs kun meillä on eli yksi MC3, eli siis yksi metri kolmeen, eli lasketaan tämä kertaa tämä pituus kertaa tämä pituus. Niin saadaan 10 desilitraa kertaa 10 desilitraa kertaa 10 desilitraa, eli 1000 desilitraa, joka on 100 litraa. Eli tähän bukettiin mahtuu 100 litraa, koska tuohon alueeseen mahtuu. Siis tässä alueessa on 100 litraa vettä, vie nappaan ne, niin mulla on buketissa 100 litraa. Tällä hetkellä vielä mukana. Hyvä. Sitten se kaikki 100 litraa mahtuu yhteen tällaiseen pataan. Sulla on 3 lasipulloa. Sä otat 3 lasipulloa, saat täytettyä ne kaikki, jonka jälkeen tää pata tyhjenee. Sen jälkeen lasketaan 100 litraa jaettuna 3, eli kaikki 3 pulloa, niin se on 33,333 loputtomasti litraa. Eli kun te juotte Minecraftissa vettä, muistakaa, että te juotte aina 33 litraa vettä. Tai kun teillä on potioni, te juotte 33 litraa, mitä ikinä potionia teillä onkaan. Ei muuta, näkemiin!